Moi. Mä näen usein laulutunneilla, että oppilaat suorittaa laulamista. Ongelma ei suinkaan ole se, että oppilaat olisi laiskoja tai ne yrittäisi liian vähän, vaan ennemminkin useilla oppilailla on taipumusta yrittää vähän liikaa. Tällaisessa tilanteessa mä sanon oppilaille, että laula siten, että sä nautit siitä. Laula nautinnollisesti. Mä väitän, että nautinto parantaa äänen laatua. Eli kun sä nautit laulamisesta, niin sä laulat paremmin. Kun oppilas yrittää liikaa, eikä tekniikka ole vielä ihan kuosissa, niin silloin aletaan usein käyttää laulun kannalta epäoptimaalisia lihaksia. Eli alkaa tulla jännityksiä kielen kannan, leuan, nielun, kurkun alueelle. Ja mahdollisesti hengityksestäkin tulee vähän sellainen krampinomainen, puristetaan vatsalihaksilla vimmatusti ja niin poispäin. Rytmimusiikissa käytetään jonkin verran sellaista tietynlaista puristeisuutta, mutta mä sanoisin, että kaikille on hyväksi hakea ensin tervettä, soivaa, omaa ääntä ja sen jälkeen vasta otetaan niitä efektejä kehiin. Silloin se voi tehdä turvallisesti. Puristus tekee ääneen esimerkiksi sellaista ongelmaa, että ylääänet vaikeutuu, koska sä ikään kuin pidät kiinni sitä äänestä koko ajan, niin se ääni ei niin kuin veny sinne ylös. Eli kannattaa ennemminkin ajatella, että sä heität sen äänen rennosti ylös, tai sä venytät sen äänen sinne ylös, tai sä nappaat sen tuota yläkautta, etkä sä niin kuin puristamalla pikistä ja työnnä sitä ääntä sinne ylääänille. Ehkä vielä enemmän suorittamista näkee klassisilla laulun oppilailla, koska klassisessa laulussa on aika tiukat ne ääni-ideaalit, eli sellaisia pikkuvirheitä ei nähdä kivana persoonallisena lisänä, vaan siinä on aivan tietynlainen ääni-ideaali, johon siinä pyritään. Miten nautinnollisuus sitten ilmenee kehossa laulamisen aikana? Jännityksistä mä puhuinkin, eli pidä nämä lihakset aivan rentoina. Vähän niin kuin tätä kurkun aluetta ei olisi olemassakaan. Hengitys on rento, syvä hengitys. Kasvot on valoisat, rennot. Peili on tässä oikein hyvä apuväline. Eli jos sun naama alkaa mennä tälle ruttuun, kun sä laulat, niin yleensä silloin sä alat rutistaa myös sun ääntä. Eli ilmeisesti näillä on joku yhteys. Katso peiliin. Pieni iloinen hymy, sellainen rento hymy, siitä voi olla apua. Se kirkastaa ääntä ihan tutkitusti. Ja tämä on mun oma oletusta, mutta mä ajattelen, että silloin kun sulla on sellainen lempeä, nautinnollinen ote laulamiseen, niin äänen aluke on parempi. Silloin se puristeinen aluke ei tule niin helposti esiin. Eli äänihuulet toimii silloin optimaalisella tavalla. Sellainen vinkki tähän rentoon nautinnolliseen laulamiseen, että mä suosittelisin, että teet jotain muuta samalla kun laulat. Koska jos me keskitytään koko ajan hirveästi siihen laulamiseen, mietitään sitä, silloin me aletaan vähän tehdä liikaa, laulaa liikaa. Siivoa, tiskaa, järjestele tavaroita, mitä vaan, leiki koiran kanssa. Samalla kun laulat, niin silloin sun keho alkaa toimia luonnostaan oikein. Tätä kannattaa kokeilla. Nautiskellaan laulamisesta. Moikka moi!